Suomalaisten ihmisarvo ja tasa-arvo on kansallisaatteen ansiota. Fennomaanit kiihottivat meidän kansaryhmämme 1800-luvulla sortoa ja apatiaa vastaan. Kaikki kuolemattomat laulut, taulut, kirjat, kansallisaatteen ansiota. Kaikki tämän päivän puolueet ovat kansallisaatteen perillisiä suoraan alenevassa polvessa. Kansallisaate on maailmallakin mainettaan parempi. Kansallisaate ei aiheuttanut toista maailmansotaa. Sota syttyi siksi, että Saksan ja Neuvostoliiton ylikansalliset imperiumit hyökkäs Suomen kaltaisten pienten kansallisvaltioiden ja ylipäätään heikompiensa kimppuun. Kansallisaatetta tutkitaan tänään samalla tavalla kuin syöpää, samanlaisilla instrumenteilla, tai sitten sille vähätellään ja naureskellaan. Millä ihmeen perusteella? Ei minun mielestäni Impivaara ollut mikään umpeutunut takapajula. Impivaaran keksijä Aleksis Kivi oli historiamme uutta luovin ihminen. Hän otti maailmankirjallisuudesta muutaman vaikutteen ja sotki sekaan kovempaa supisuomalaista kamaa. Jos naureskelemme nationalismille ja vähättelemme sitä, kannattanee kysyä, että onko sen tilalle tullut joku veret seisauttava ismi. Ei välttämättä ole tullut nationalismin tilalle mitään muuta kuin onanismi. Minä pelkään, että jälkimaailma katsoo meitä tämän päivän kulttuuri-ihmisiä ja poliitikkoja kutakuinkin aatteettomina internet-runkkareina.